Nyt testataan Ellu sun nippelitiedot painista. Mikä on vapaapainin ja kreikkalaisroomalaisen painin ero? Pisteytys. Mitä painitrikoiden värit punainen ja sininen tarkoittaa? Punainen tarkoittaa hyökkäävää ja sininen vastaanottava. Sininen on koti ja punainen on tää niinku vieras. Mikä on molski? Molski on tää painimatto. Missä sijaitsee Suomen suurin painiseura? Suomen suurin painiseura on täällä. Helsingin painimiehet. Milloin naispainista tuli olympialaji? 92. Synnyin voittajaksi. Kuinka monen eri lajiliiton vakuutuskumppani Pohjola-vakuutus on? Yli 80.